Sen verran tiedän, että he tulevat Kajaanista, kahdella jillä, kuulemma kolme on jo liioittelua. Kajaanista ja bändi on nimeltään Salaiset Agentit Koolla. Ja aplodit sieltä! No niin, mekin lähdetään liikkeelle Suomi 100 merkeissä ja soitetaan aluksi tässä suomalaista rautalankaa. Ja kun meillä on tuolla rummuissa ihan oikea konduktööri, niin potkaistaan tämä juna liikkeelle ja lähdetään Kirkkonummen radalle. Sitten The Violence-yhtyeen vuonna 1962, jolta levyltä Satsat saa Anaconda. Olkaapa vaan hyvä, että tulkaa sieltä sankoin joukkoon satsaamaan. Thank you.
eksytään erämaahan ja nähdään kangastus. Sinä vaikutat minulle,
Paavo Jontunen, numero uno. Toisena biisinä meillä oli Paul Ankan Crying in the Wind, eli Tuuli vielä saa. Midnight. Thank you.
Niin, se oli sellaista nojailumusiikkia. Seuraavaksi sitten otetaan ruotsalainen kansansävel. Tämä on nimeltään Korspo Iidas Graav, eli pannaanpa Iiton haudalle ristipysty.
Kiitoksia. No niin, semmoinen herra kuin Jet Harris oli Shadows-yhtyeen ensimmäinen basisti, joka sitten lähti soolo-uralle ja teki muutamia hienoja hittejä. Ja ehkä suurin hänen hiteistään oli biisi nimeltä Diamonds, jonka Jet on tällä samalla lavalla soittanut muistaakseni 2008. Britanniassa vuonna 1963. Mut nyt otetaan vielä tähän toinen Harrisin biisi. Ja se on nimeltään Men from Nowhere. Ja se kuvastaa myöskin tätä meidän bändiä. Thank you.
Harris Tuokio me päättyy tähän. No niin, seuraava laulu kertoo Nastolasta länteen olevan kirkonkylän Aleksanterin kadusta. Peitten tahtatua,
askeleeni en taakse katsokaan. Kiitoksia. Sitten meillä on viimeinen biisi meiltä. Ja hyvä Rautalanka-yleisö, nyt hattu päästä tulee maakuntalaulu Kainuusta. Kainuun marssi! Hienoja vieraita Kajaanista asti. Vielä salaiset agentit ja kovat aplodit.